Ja sitten koitetaan avata tämä valkoinen laatikko. Katsotaan mitä täältä tarpeeksi painaa kuin synti. Noin. Ja vielä laatikko. Kuvataan kohta. Joo, täällä alkaa tulemaan ohjekirja. Rekin ohjekirja on täällä. Sitten on virtapiuha. Sitten täältä paketit on itse ohjain. Täytyykää myöntää, että katso taas. Avataan se tästä näin. Ohohohoho. Kyllä kannatti ostaa tämä. Todellakin. Hyvän tuntuneen käteen. Hienon näköinen. Hyvin rakennettu. Joo. Siinä on komean kokoinen. Hyvän tuntuiset liipaisimet kyllä. No niin, ja otetaan sitten muoveista poiskin vielä. Jos se nyt tässä saapi. Tää on hyvin pakattu. Mutta siinä se nyt on. Pleikkari 5. Onko hienon näköinen täällä valkoinen iso möhkäle. Matta väritys. Hieno. Mutta joo, palataan taas jossain vaiheessa. Muistakaa tilata kanava. Moi! Pleikka 5 alkaa pikkuhiljaa käynnistyyn. Ensin tuntuma. Pleikkariin. Ohohohohoho. Aivan upea. Hienot on valokkin. Kyllä.